Eli että niin kuin näitä yrityksiä ei nostettaisi tässä oikeuskäsittelyssä ikään kuin näiden valtioiden rinnalle ikään kuin tasaveroseksi kiistakumppaniksi, koska eurooppalaiseen oikeusperiaatteeseen kuuluu se, että valtiot on niitä, jotka määrittelee pelisäännöt. Ja valtioilla on oikeus säännellä yritysten toimintaa, kansalaisten toimintaa ja alueellaan toimivien yritysten toimintaa. Tämä sijoittajan suoja nostaisi yritykset sellaiseen asemaan, joka ei niille kuulu, joka olisi eurooppalaisen oikeusperiaatteen vastainen. Ja mitä tulee niin kuin kulttuurisektoriin, taas niin kuin tuodakseni tämän keskustelun tänne näin, tähän ympäristöön, missä nyt ollaan, niin Euroopan komissio on kulttuuria koskevassa asiakirjassaan rauhoitellut, että ei ole tähänkään mennessä ollut mitään näitä niin kuin ISDS, näitä riitatapauksia kulttuurisektoria koskien, että ei meillä ole mitään syytä huoleen. Mutta mä en oikeasti ymmärrä, että mikä perustelu se on. Että samalla logiikalla voisi sanoa, että ei tässä risteyksessä tullut kolaria eilenkään. Okei, palataan ihan kohta tuohon kulttuuriin nyt. Kailta kysyn, että kuitenkin jonkun ratkaisu, eli me ottamatta nyt kantaa, mikä se mahdollisesti sitten voisi olla, niin onko tämä nyt tämmöinen, mikä tässä oli, onko Slovakia se Slovakia esimerkki, mitä siellä sitten käsitellään? Niin, en tiedä Slovakian tapauksessa kumpi on oikeassa, että siitähän siinä nyt oikeutta käydään, mutta silloin, jos siinä on niin kuin rikottu siis sopimusta tavallaan, että sulla on ollut tietty vaikkapa ulkoistussopimus, että okei, kun terveystalon tapainen firma on saanut jonkun määräaikaisen sopimuksen, sitten on kesken lähdetty muuttaa pelisääntöjä, niin semmos mun mielestä on ihan ymmärrettävää, että sitten voidaan lähteä hakemaan oikeutta siitä, että okei, että onko rikottu sopimusta. Sitten taas ne pidemmälle menevät vaateet, että jos se on vaan siitä, että lainsäädäntö on muuttumassa ja ikään kuin sopimuksia ei voida jatkaa, niin sitten se on varmaan niin kuin hankala keissi, enkä yhtään sano, että siitä pitäisi tuomio yrityksen hyväksi välttämättä tulla. Tästä ehkä jatkan sen verran, että tässä oli näitä ehdotuksia näistä vaihtoehdoista tälle, niin kuin itsekin sanoin, että se välimiesmenettely ei välttämättä ole mikään optimaalinen eikä nykyaikaa, niin sinänsä tämmöinen joku valtioiden välinen, sehän kuulostaa vähän sen tyyppiseltä, mikä esimerkiksi WTO-menettelyissä on, että silloin valtio ottaa asiakseen ajaa WTO-keissiä, vaikkapa Venäjän kohdalla valitettavasti siihen investointisuojapykälät ei ole niin tarkat, mutta että kaupan esteissä. Ja siinä tietysti sitten haaste, jota täytyy vaan huolehtia, että esimerkiksi nyt kun vaikkapa WTO-sopimus Venäjän kanssa, niin haaste on se, että eihän EU-komissio ota helposti asiakseen isonkaan suomalaisyrityksen, puhumattakaan pienestä, lähtee jotain yhtä keissiä ajamaan, että niistä tulee tämmöisiä, että vaaditaan niin kuin hyvin suuri ennakkotapaus, jossa on sitten laaja joukko yrityksiä, merkittäviä työllistäjiä, joille se on ongelma, että siinä voi tulla sitä aika korkea kynnys siitä, että lähdetään haastamaan niin kuin ihan perustavanlaatuisia oleviakaan loukkauksia. Että tämän, jos pystytään estämään, niin sinänsä se niin kuin ajattelutapana, että valtiot ajaa niitä, niin voi olla mahdollinen, en osaa sitä sitten tarkkaan sanoa, että mitä täytyisi miettiä se tarkemmin ja asiantuntijoiden kanssa käydä. Mutta jotenkin näin sen kuvittelisin. Okei. Onko vielä investointisuojasta valistuneita mielipiteitä? No se on ehkä, mä vielä lisäisin tuohon, että se on myös hämmentävää, että mitenkään nämä juristit ja lakifirmat voi tehdä niin kuin samoilla tiedoilla hyvin eriäviä päätöksiä, että se ei ainakaan lisää tätä luottamusta. Käy käräjäoikeuden istunnossa ihan riita-asioista. Joo, aika tyyppi. Joo, ja täytyy huomauttaa tuosta noin, että siis nämä isot lakifirmat, jotka tekee oikeasti bisnestä näillä välimiesratkaisuilla, niin samat firmat auttaa myös näitä niin kuin asiakkaitaan löytämään sopivia tapauksia, mistä haastaa valtioita tähän välimiesoikeuteen. Eli siellä on siis tätä lakifirmojahan ei kiinnosta tässä muuta kuin se, että he hyötyy. Nämä on niin kuin kustannuksiltaan jokainen keissi keskimäärin 8-30 miljoonaa dollaria, kun näitä niin kuin lähdetään selvittämään. Se on niin kuin vähimmäis, jos se, niin kuin, se prosessi maksaa valtiolle. Tämä on siis iso
suuren rahan business näille lakifirmoille, ja sen tähden he on nyt niin kuin tiedetään järjestäytyneet, jotta ISDS tulisi tähän sopimukseen mukaan. Ja täytyy vielä sanoa, että niin kuin pääministeri Alexander Stubbin eduksi, että hän, joka TTIP-sopimusta ja ISDS:ää Suomessa eniten on hehkuttanut, on saanut vaalirahoitusta isolta lakifirmalta White Caseiltä, joka on yksi näistä isoimmista, joka tätä EFILA on ollut perustamassa, eli tätä lobbausjärjestöä, joka koittaa saada ISDS:ää tähän sopimukseen. Sama, jossa tämä meidän ulkoministeriön virkamies on aiemmin toiminut neuvonantajana. Ja tämä virkamies Kimmo Sinivuori, niin hänen yksikkönsä ulkoministeriössä on ollut nimenomaan kauppapolitiikka, ja hänen oma täskinsä on ollut sijoittajansuojakysymykset. Tämä investointikysymykset. Tämä White Case-lakifirma, mikä siis rahoitti tätä Stubbin vaalikampanjaa, niin se on käsittääkseni menestynein lakifirma näissä investointisuojakysymyksissä. Näin he omilla nettisivuillaan oikein hehkuttavat. No niin, mielenkiintoista tietoa tämäkin. Mä itse asiassa, kun nyt otit esiin tämän, että tulee tämmöinen nimenomaan suuryritysten niin kuin tämmöinen ikään kuin yläkamari jonnekin, tämä sääntelyyhteistyö. Sulla on siitä tiedusteluvuotoja vai mitä ne nyt olikaan, niin varmaan kerrot Suomen poliitikoille tämän nyt, että heiltä sitten menee. Ettei heiltä satu menemään ohi tämä. Ja varmaan kerrot, että heiltä menee nyt sitten lainsäädäntövalta Suomesta. Joo, siis tämä on ollut hyvin hämmentävää, että kun mä oon tosi paljon ollut tekemistä, mä oon järjestänyt tilaisuuksia eduskunnan kansalaisinfoon tästä sopimuksesta, niin mua on hämmentänyt kerta toisensa jälkeen se, kuinka kujalla meidän poliitikot on ollut tästä sopimuksesta. Jopa suuren valiokunnan puheenjohtaja, varapuheenjohtaja, ulkoasiainvaliokunnan varapuheenjohtaja on, niin kuin, ne on kertonut, että he tiedä, he ei osaa vastata meidän kysymyksiin. Ja sitten tätä taustaa vasten, kun nämä keskustelut on käyty silleen viime vuonna, niin missä ymmärryksessä sitten on ollut meidän poliitikot siinä vaiheessa, kun on alun perin annettu tätä neuvottelumandaattia komissiolle. Ei meidän päättäjät ole tienneet lainkaan, mitä mandaattia he on olleet antamassa. Tämä on todella huolestuttavaa. No niin, siirrytään nyt sitten kulttuuriin, kun sitä on toivottu, ja se oli kyllä tarkoituskin ihan alun pitäen. Täältähän kuultiin jo tästä kulttuuriasiasta tekijänoikeutta ja niin edelleen. Haluuko joku nyt ihan näin extempore ottaa kiinni tähän kulttuurisektoriin suhteessa tähän sopimukseen? Jaha, kaivoi. Mä pohjaksi sanoin, varmaan tässä luonnollisesti keskustellaan monesta näkökulmasta, mutta että tuossa vaan kun itse asiassa Marissa viittasi, että kulttuuriteollisuus tämmöisenä kielteisenä terminä sinänsä, ja totta kai näihin niin kuin varmasti liittyy vastakkainasettelu, että milloin missäkin mistä kiistä, mutta mun mielestä sitä nyt kuitenkin muistaa sekin, että jos ajatellaan niin kuin kulttuuria ja henkistä tekijäoikeuksia liittyvää työtä ja sillä elämistä, niin kyllähän vahvasti liittyy siihen sekin, että meillä on niin kuin menestyviä kasvavia kulttuuriteollisuuden aloja myös. Siis sen kulttuuriteollisuus pyöri pelkästään tietokoneilla, vaan siellä on ihmisiä, jotka tuottaa sen sisällön, ja sitä on varmasti sellaisia hommia, joita ei pysty koneet korvaamaan eikä näköpiirissäkään, jolloin siis sinänsä se, että jos tämä avaa mahdollisuuksia eurooppalaiselle kulttuuriteollisuudelle vahvemmin esimerkiksi päästä myöskin Yhdysvaltain markkinoille, niin myönteisiäkin piirteitä paljon myös tältä puolelta. Vahvistaa, selkeyttää tekijänoikeuksien tilannettakin monessa mielessä. Mä en väitä, että mä tunnen näitä yksityiskohtia tämän kulttuuriteollisuuden niin kuin sääntelyn osalta tässä sopimuksessa, mutta että semmoinen maalaaminen, että meillä on kulttuuriteollisuus vastaan sitten kaikki ne, jotka tekee kulttuuria, niin on kyllä hyvin mustavalkoista. Totta kai, jos sulla on nimenomaan kulttuurista asiaa. No, koko pitkin matkaa, niin on tässä varmaan puoli tuntia sitten, kun kävin yhden puheenvuoron, että mun mielestä täällä heitellään niin kuin kaikenlaisia väitteitä, jotka jokainen vastaa niistä itse, että mun mielestä mä en rupea kommentoimaan suomalaisia poliitikkoja
se on heidän asiansa, mutta ja tämä Slovakia-tapaus, se Slovakia-tapaus, niin mä en viittinyt sitä kommentoida, koska mä en mene kommentoimaan asiaa, jota en tiedä, ja sinäkään et tiennyt, mistä se riita oikeasti, ja mä oon samaa mieltä kuin Kai Mykkänen, että Euroopan maat toivottavasti ovat oikeusvaltioita, jos Suomessa solmitaan vaikka Helsingin kaupungin kanssa joku sopimus, niin toivon, että Helsingin kaupunki tai se yritys pitää siitä kiinni niin kauan, kun on tarkoitus, että sopimus on voimassa, ettei kukaan voi kesken sen sopimuksen vaan ilmoittaa, että tämä nyt loppuu tähän. Tästä on itse asiassa kysymys, mutta mä näen se vähän samalla tavalla, että sanotaan itsensä työllistävien osuus kasvaa Suomessa myös luovat alat, ja tämä käsite, kulttuuri tai luovat alat, se on aika laaja, ja niitä on Akavan piirissäkin entistä enemmän, ja mä en laittaisi niin kuin vastakkain. Taas kerran, jos saadaan kaikki ongelmat pois tästä, niin se voi olla valtava mahdollisuuskin, ja taas kerran niin voi myös sanoa, että kyllähän tämäkin voi työllistää entistä enemmän suomalaisia, että en laittaisi niin mustavalkoiseksi, että tämä koko sävy tässä keskustelussa on ollut liian mustavalkoinen, ja mun mielestä tämä on äärimmäisen vaikea koko sopimus, se on laaja, monimutkainen, ja tietenkin pitää olla enemmän tietoa, mutta en mä nyt uskoisi, että tässä koko prosessissa on valtava määrä salaliittoja. Kyllä mä uskon, että suomalaiset poliitikot, huippuvirkamiehet, mä uskon, että Suomi pystyy EU-instituution kautta vaikuttamaan tähän sopimukseen. Me ollaan demokraattinen yhteiskunta, meillä on puolueita. Mä otan esimerkin, kun puhuttiin tästä sääntelystä. Siinä Sixpack-hallituksessa, jossa oli 6 puoluetta Vasemmistoliitosta kokoomukseen, vihreät, RKP, SDP oli mukana, niin siinä hallitusohjelmassa luki, että jokainen lainsäädäntö, joka tehdään, niin arvioidaan myös sen vaikutusta työllisyyteen ja yrityselämään ja kasvuun ja niin edelleen. Sen hyväksyi Paavo Arhinmäki ja sen hyväksyi silloin Jyrki Katainen ja myös Ville Niinistö ja niin edelleen. Ja mä uskon, että vähän samantyyppisestä tässäkin sopimuksessa on osittain, mutta voi olla joku, joka ajaa jotain muuta. Mutta se, että joku lobbarijärjestö ajaa jotain, niin ei se välttämättä ole se lopputulos. Et, mitä mä sanoisin, halutaan nyt antaa sellainen kuva, että et koko Eurooppaa ja maailmaa pyörittää lobbarijärjestöt. Kyllä mä uskon vähän vielä demokratiaan ja poliittisiin järjestelmiin ja vahvaan AY-liikkeeseen. Et ei nyt lobbarijärjestöt pyöritä Eurooppaa ja Suomea. No niin. Teema oli kulttuuri, mutta tuli taas tämmöistä. Joo, kyllä mäkin vahvasti haluan uskoa demokratiaan ja AY-liikkeeseen ja kansalaisjärjestöihin, mutta valitettavasti tässä ongelmassa tai asiassa nyt se ongelma, että me ollaan aika vieraantuneita tästä EU-poliittisesta päätöksenteosta, että se ei ole hirveän lähellä kansallisia elimiä tai mitään muutakaan, että on nyt vain esimerkki siitä, että mitenkä, siis todella konkreettinen esimerkki siitä, että miten vähän sieltä oikeasti päätöksentekoelimestä korkeimmalta taholta valuu sitä tietoa esimerkiksi kansallisiin parlamentteihin. Että sinällään niin kuin, tämä on hienoa, että tästä keskustellaan nyt, ja mä toivon, että tähän myös kiinnitetään enemmän huomioon, että ketkä niitä päätöksiä sitten oikeasti tekee. Että ei me voida missään vaiheessa lähteä vähättelemään lobbaamisen merkitystä, mutta me ei nyt tietenkään voida mustavalkoisesti myöskään sitten väittää, että maailmaa hallitsisi ne lobbarit, eikä kukaan niinkään ole kyllä onneksi väittänyt. Mutta mitä nyt tulee tähän kulttuuriin, niin mulla vähän särähti tuossa aikaisemmin korvaan, kun sanoit, että on työttömiä, koska ne ei hae töitä. Jotain sellaista sivulauseessa sieltä kuulu. Mutta mä tiedän, että sä et ole oikeasti sitä mieltä. Ei, kun mä keskeytän sun nyt. Mä tarkoitin sitä, että on noin 100 000 ihmistä tutkimusten mukaan, joka kokee, että on ihan turha hakea, koska niitä työpaikkoja ei ole. Kyllä, ja moni silloin jää kotiin, moni hoitamaan lapsia ja niin edelleen. Ne on
esimerkiksi akavalaisten piirissä, koska mä saan sellaista sähköpostia. En sanonut sitä negatiivisessa mielessä, vaan että ne vaan valitsee sen takia, että tilanne on tämä. Että älä rupea tulkitsemaan nyt väärin tässä. Sen takia me otin puheenvuoron näin. Toivoin täsmennystä juuri tähän asiaan. Kiitos, että täsmensit. Mutta mä puutun edelleen tähän, että se ei myöskään aina välttämättä ole niin kuin mikään oma valinta, vaan se saattaa olla myös pakko. Meillä on hyvin harmaamassa ihmisiä, jotka joutuvat työllistämään itseään, eli ns. Pakko yrittämään, koska ei ole mahdollisuutta työllistyä muulla tavalla. Ja tähän sarjaan kuuluu kaikenlaiset kulttuurin piirissä toimivat freelancerit, jotka toimii jo tällä hetkellä hankalilla työsopimuksilla ja työehdoilla. Ja se, mikä tässä nyt pelottaa kulttuurin tekemisen kannalta, ja itsensä työllistämisessä tässä kulttuurin piirissä mua huolettaa se, että mitenkä silpuksi voidaan mahdollisesti vielä erilaisilla työehdoilla ja mahdollisilla heikennyksillä vetää esimerkiksi freelancereiden palkkioiden saantia tai työoikeuksia. Et se on tietysti semmoinen erittäin iso kysymys, ja mikä sitten myös koskettaa kulttuuria. Tässä sopimuksessa puhutaan paljon digitaalisesta teollisuudesta näiden immateriaalioikeuksia ja muiden rinnalla, mutta me tiedetään jo nyt se, että digitaalinen teollisuus esimerkiksi musiikkiteollisuudessa on aika haastava. Kaikenlaiset erilaiset lisenssimaksut ja muut vaikuttaa monien eri musiikkiala ihmisten työskentelyyn ja toimintaan, että se, että me eletään jo nyt sellaisessa viidakossa, niin mä en tiedä, että mitä sitten tämä sopimus tulee vielä näille asioille tekemään. Joo, saat ihan kohta, koska mä kysyväkin tästä. Nyt tähän kulttuuriin siis, joka EU-paperiakin lukiessa, niin jäi siinä mielessä hämäräksi. En muista, kuka taisit olla sinä, joka sanoi, että tämä ei vastaa kaikkiin kysymyksiin, ei kyllä vastaakaan. Ainakaan kulttuurin osalta, vaikka tässä, ja tässähän on selvästi tämmöinen rauhoitteleva sävy. Mutta yksi asiahan täällä tulee selkeästi esiin, ja se on tämmöinen megaluokan juttu, jos tätä aiotaan tätä sopimusta saada kasaan. Sen takia, että tekijänoikeusjärjestelmät rapakon takana on ihan toisenlaiset kuin Euroopassa. Ja silloin tämä tämmöinen yhteensovittaminen niin kuin näiden välillä on ainakin tästä lähtökohdasta lähtien, niin tosi vaikea. Kun jossain maksetaan rojalteja, jossain, tai koskee muistaakseni musiikkia tai jotain, ja jossain ei. Ja sitten kun tällaiset järjestelmät paitetaan yhteen, niin jommankummahan täytyy muuttua. Ja tästä tulee iso juttu, mikäli tämä tuo neuvotteluissa nyt pyörii ja sitten jotain tulee. Ainakaan minä en usko siihen nyt tällä hetkellä tästä syystä niin kuin pätkääkään, mutta se on tietysti vain oma uskon asia. Mutta nyt sitten tähän, näetkö itse tämän samalla lailla kuin minä tämän ymmärsin, että tämän tekijänoikeusjärjestelmän erilaisuushan on se, joka käytännössä estää tämän. Kyllä mä luin tätä aika niin kuin samanlaisilla tulkinnoilla tätä. Meillä oli sama taustapaperi, mitä ollaan luettu. Täytyy sanoa, että kulttuurin osalta näistä sopimusneuvotteluista tiedetään äärimmäisen vähän. Se ei ole poikkeuksellista, me tiedetään suurimmasta osasta näitä neuvotteluja äärimmäisen vähän. Mutta siis, että me voidaan oikeasti puhua lähinnä sellainen niin kuin yleisellä tasolla näistä kysymyksistä ja tekijänoikeuksista. Ja kuten mainitsit, tässä on aika paljon yhteensovittamista. Manner-Euroopassa ja USA:ssa on tekijäoikeuksia koskeva sääntely hyvin erilainen. USA:ssa meikäläiset standardit, niin kuin eurooppalaiset standardit, mielletään tällaisiksi kaupan esteiksi, joista siis tällä hetkellä puhutaan, että tällä sopimuksella halutaan poistaa haitallisia kaupan esteitä. Niin yksi esimerkki tällaisista haitallisista kaupan esteistä on eurooppalaiset tekijänoikeuskäytännöt. Manner-eurooppalainen käytäntö, siis eurooppalainen poissulkien brittiläinen, on se, että kulttuurin tekijät on tekijänoikeuslain suojaamia.
anglosaksisissa maissa lait taas pistää yritysten edut etusijalle. Ja täytyy huomauttaa, että niin kuin Euroopan komissio on jo pitkään ennen tätä sopimusta nähnyt tarpeelliseksi muuttaa näitä niin kuin mannermaisia käytäntöjä. Ja niin kuin tuonut ilmi, että nämä on niin kuin ikään kuin digitaalisten markkinoiden tulppa, joka täytyy poistaa. Ja se särähtää totta kai korvaan, se ei kuulosta ollenkaan hyvältä. Täytyy erottaa tekijän, tai mä ainakin hahmotan, että on niin kuin tekijänoikeuksia ja sitten on niin kuin teollisoikeuksia. Tekijänoikeuksia, jotka koskevat kulttuurin tekijöitä ja tuottajia, ja sitten on, teollisoikeuksia, jotka koskevat tätä kulttuuriteollisuutta. Ja totta kai yhtiöillä intressinä saada tekijöiltä kaikki mahdolliset oikeudet itselleen. Se ei ole mikään niin kuin uusi asia, se on tälläkin hetkellä. Suomessakin käy freelancerit niin kuin työnantajiensa kanssa kiistoja näistä, kun nämä niin kuin mediatalot ja kustantajat haluais näitä niin kuin oikeuksia mahdollisimman hyvin itselleen. Nämä firmat haluaisivat oikeudet kaikkiin mahdollisiin käyttötapoihin ja laitteisiin, jopa tulevaisuudessa keksittäviin, jolloin silleen niin kuin tekijälle jäisi kertakorvaus tästä tehdystä työstä ja yritys saisi sitten kaiken mahdollisen tuoton. Totta kai, niin kuin mä sanoin, näistä niin kuin tälläkin hetkellä nyt vallitsevan niin kuin tekijänoikeuslainsäädännön puitteissa Suomessakin väännetään, mutta huolestuttavaa TTIP-sopimuksen osalta on se, että sehän ratkaisisi tämän asian kertaheitolla yhtiöiden hyväksi. Tässä niin kuin, en halua sanoa, että niin kuin mä aikaisemmin sanoin, että tässä ei ole silleen niin kuin EU-USA-jaottelusta niinkään kyse, vaan siitä, niin kuin, että on ne isot firmat, joita kiinnostaa ne voitot. Ja näitä isoja firmoja valitettavasti tässä sopimusneuvotteluprosessissa on kuunneltu tarkalla korvalla. Et ihan yhtä lailla eurooppalaiset firmat kärttää näitä niin kuin mahdollisuuksia päästä niin kuin muuttamaan tekijänoikeuslainsäädäntöä niin kuin omaksi edukseen. Joo, tässähän on näin. Nyt mä heitän tämän nyt Kaille, koska sen takia, että tämä sopimustila, mitä tässä nyt puhutaan, niin tähän ei muuta tätä tilannetta laisinkaan. Suomalaiset firmat kärtää näitä tämmöisiä kaikki oikeussoppareita. Ja pointtihan siinä se on, että ei ne halua sitä maksaa mitään. Kyllähän tekijän on hullu, jos ei se myy niitä tekijänoikeuksia. Totta kai ei. Mutta kun työnantajat ilmoittaa nämä isot firmat Suomessa jo nytten, ettei ne maksa niistä mitään. Eihän tämä muuta silloin sinänsä mitään. Paitsi, että se tekisi sen myös niin kuin lailliseksi, jos mennään siihen, että... No se on just nyt kysymys siitä, että kuinka paljon kansallista lainsäädäntöä on ylipäätään olemassa. Ja mä kysyn sitten Kailta, että tässäkö ne meni sitten ne tekijänoikeudet? No en usko, ja sinänsä tästä niin kuin kansallisesta keskustelusta, mikä kuvasikin tuossa, niin sehän voi tietysti olla, että parikymmenen vuoden päästä me toimitaan enemmän sitten niin, että ne, jotka haluavat ikään kuin ammattiharjoittajana yritys ottaa sen yritysriskin ja vastaavasti omistaa ne tekijäoikeudet niin kuin mahdollisimman laajasti, niin sitten toimivat niin kuin yritysmuodossa ja sitten yritysten välillä solmitaan sopimuksia siitä tuotoksen käytöstä ja tekijänoikeus jää sitten sille luovan työntekijän omistamalle yritykselle tai muutaman hengen omistamalle, että sehän on myös niinku yksi suunta varmaan tuossa. En osaa rehellisesti sanottuna sanoa ihan tarkkaan, pitäisi tutustua ja täytyykin tutustua tarkemmin siihen, että miten minä näkisin, että modernissa maailmassa se viiva tavallaan sen työntekijyyden, jossa se ikään kuin palkkaa vastaan myyt sitä työtä luovaakin, ja sitten toisaalta sen tekijänoikeuden välillä on, että mikä on yritystoimintaa, joka sitten, ja mikä on sitten työnantaja työntekijän välistä. Mutta se, kun tuohon, mitä kysyi puheenjohtaja tuossa varsinaisesti, niin mä oon kyllä samaa mieltä, mihin puheenjohtajakin tuossa viittasi, että kun meillä on jo Euroopan sisällä
hyvin erilaisia järjestelmiä, eikö niin tässä tekijäoikeuksissa? Suomessa on kansallisia järjestelmiä, joita ei ole muualla, puhutaan kaiken maailman laitesidonnaisista maksuista, puhutaan meidän teostosysteemistä, muista ne on Ranskassa on omansa ja välissä on omansa, ja tässä sanoisin myös, että voidaan kyllä aika paljon niin kuin ne, jotka ymmärrettävästi ikään kuin pelkäävät, että minkälaisia muutoksia tulee, niin luottaa kyllä Ranskaan tässä, että systemaattisesti blokkaa myös EU:n sisällä sisämarkkinalainsäädännöstä niin kuin kulttuurioikeuksiin liittyviä asioita pois, ja myös tässä Jenkkien kanssa tehtävässä sopimuksessa pois. Et mä luulen, että ne tulokset jää tässä niin kuin hyvin laihoiksi. Se puoli, mikä siihen tavallaan osana lievenä liittyy, ehkä ihan hyvin tässä Marissa määrittelee, että on olemassa niin kuin teolliset oikeudet ja sitten tekijänoikeudet erikseen, että kun puhutaan vaikka semmoisista mahdollisuuksista, mitä nyt joku Rovio tai Supercelli Suomessa edustaa, peliteollisuus, tämmöinen, missä me voidaan yhdistää meidän digiosaamista ja luovuutta ja nopeutta ja näin, niin kyllähän he törmää siihen, että ihan Euroopan sisälläkin, että jos joutuu 27 erilaista järjestelmää, varsinkin jos yritykset on yhä enemmän nopeita kasvuyrityksiä, niin ikään kuin läpäisemään ennen kuin saa kasvaa tietyillä tavoilla tai sitten törmää Jenkeissä omiin sähläyksiinsä, niin tämmöistä viidakkoa pitäisi mun mielestä kyllä pystyä yksinkertaistamaan, mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että tekijänoikeudet kaikilla alueillaan niin kuin tässä muuttuisi. Niin, tuossa lainsäädännöstä vaan, että siis Pohjois-Euroopassahan on tekijänoikeuksien osalta lähes identtiset lait. Joo, Sture. Joo, mä tulkitsen tätä samalla tavalla kuin paneelin puheenjohtaja Kai Mykkänen, että tämä taitaa olla sellainen asia, joka ei hirveästi varmaan etene just isojen eroavaisuuksien takia. Jos katsoo Akavaa laajemmin näkökulmaa tähän, niin mehän olemme niin kuin kymmeniä vuosia puhuneet tekijänoikeuksista laajemmin, koska tämä ei ole vain kulttuurissa, vaan tämä on teollisuudessa ja palvelualoilla, että se, jolla on aivot ja osaaminen, riippumatta mitä se on, niin kuinka suuri osuus, hänen pitää olla oikeus siihen, mitä hän itse tuottaa. Ja onko se niin kuin yrityksen omaisuutta, vai onko se hänen ja niin edelleen, ja siinä on niin kuin oma maailmansa, mutta tämä, joka liittyy luoviin aloihin, niin meillä on yksi proggis meneillään juuri just, joka liittyy niin kuin laajemmin, ei vaan tähän, vaan muutenkin niin kuin tulevaisuuteen, ja sinne tulee mukaan lainsäädäntö, ja se on uusi tapa tehdä työtä ja niin edelleen, mutta vähän kuin paneelin puheenjohtaja Mykkänen sanoi, että olisihan se outoa, jos ei halua sitä niin kuin tekijän oikeuttaan jollakin tavalla jollekin joskus myydä, joko niin, että perustat itse yrityksen, mutta täytyyhän sun niin kuin elää ja niin edelleen, mutta on kysyä kai siitä hinnasta, ja olen samaa mieltä ja Akavaan vahvasti tämän niin kuin yksilön kannalla tässä prosessissa, mutta en usko, että nyt tämä on se, niin kuin, mä en usko, että tässä TTIP-jutussa tämä nyt hirveästi etenee, että tämä taitaa olla liian iso kiista. Joo. Joo, tämä on varmasti erittäin iso kiistakysymys, tämä tekijänoikeuskysymys, mutta mua huolettaa toi, mistä just Marissakin tuossa aikaisemmin puhuu, että jos aletaan yksittäisistä ammatinharjoittajista puhumaan yhtenä teollisuuden massana, niin se on huolestuttavaa, koska yksittäisellä luovan työntekijällä ei ole juurikaan mitään muuta myytämänä kuin se oma luovuus ja tekijänoikeudet siihen tuotokseen. Ja jos alalla tai aloilla vallitsevat arvot on se, että kaikki täytyy myydä, ja jos et myy, niin seuraava tekijä tulee varmasti sun tilalle, niin ei se hirveän niin kuin toiveikasta kuvaa anna itsensä työllistämisestä ja muustakaan, että mä en kuitenkaan niin kuin näe, että tämä TTIP nyt tätä asiaa tulee millään tavalla ainakaan helpottamaan, vaan pikemminkin ajaa sisälle sit varmasti sellaisia asioita, jotka saattaa siitä tehdä vielä monimutkaisempia, että onhan tässä nyt selkeästi riskinä se, että tänne ajetaan sitten vielä sisälle tämmöisiä suurempia tekijänoikeuksia kahlivia firmoja, kuten Amazon tai Google, jotka sitten vielä voi omat osansa jotenkin siitä niin kuin välistä vetästä tai jotain hankaloittaa sitä ihan oman työnsä myymistä. Ja eikö se nyt niin ole, että audiovisuaalisella puolella ainakin Ranska pitää huolta, että tämä leffa- ja TV-puolelle tuu, näin kai mä oon ymmärtänyt. Joo, tuohon Jaanan kommenttiin täytyy siis täydentää nämä isot firmat, Amazon, Facebook, Google, niin niillä on
totta kai avoimesti vaatimuksia tämän sopimuksen suhteen. Ja raportti, johon mä aikaisemmin viittasin siellä siitä tapaamisesta näiden immateriaalioikeuslobbareiden kanssa, niin siellä ainakin on ollut puhe siitä, että sellaisia niin kuin ikään kuin yleisiä vaikutuksia tekijän tai teollisuus oikeuksien osalta ei olisi niin kuin välttämättä tulossa. Mä en tiedä, ehkä se liittyy nimenomaan tähän näin niin kuin vaikeasti sovitettavuuteen, mutta on tulossa tällaisia niin kuin yhtiöiden lobbaamia yksittäisiä kohtia, ja niistä me emme tiedä tässä vaiheessa mitään, ei valitettavasti ole julkistettu mitään asiakirjoja, mitä nämä kohdat sitten on, mistä niissä tapaamisissa ja neuvotteluissa on puhuttu. Ja totta kai tämä niin kuin herättää huolia. Mitä tulee tuohon Ranskaan ja Ranskan vaatimukseen siinä neuvottelumandaattia määriteltäessä, Ranska omaa audiovisuaalista sektoriaan puolustaakseen huolehti tosiaan, siihen sopimukseen tulisi poikkeus audiovisuaalisen sektorin osalta. Tässä on tietenkin ongelmana se, että kuten mä aikaisemmin puhuin tässä niin kuin näistä tulkinnan varoista, kun näissä sopimuksissa, mitä tässäkin sopimuksessa, se menee niin kuin, se on sillä lailla monimutkaista niiden niin kuin sopimustekstien muotoileminen, että siellä tavallaan niin kuin kaikki muu on mukana siellä sopimuksessa, paitsi sellaiset asiat, mitkä erikseen eksplisiittisesti tajutaan niin kuin sulkea ulos. Eli jos nyt Ranska on ulos sulkenut audiovisuaalisen sektorin näistä tämän niin kuin omasta neuvottelumandaatistaan, niin se on hyvä, mutta on käynyt ilmi, että Yhdysvaltojen puolelta tätä tulkitaan sillä tavalla, että vaan tällaiset niin kuin perinteiset audiovisuaaliset muodot, elokuva ja televisio, on suljettu ulos, mutta ei nämä niin kuin nykyaikaiset nettiin liittyvät asiat ollenkaan. Eikä varmaan myöskään digitaalinen musiikkikulttuuri esimerkiksi juuri kompleksinen kysymys. Onko se teknisesti mahdollistakaan, että verkosta suljettaisiin jotain, mutta se on, mä en ymmärrä mitään, mutta noin. Mennään vielä eteenpäin, meillä on vain 7 asti aikaa, tämä sopimuksesta voitaisiin puhua vaikka seuraava 2 vuotta, mutta pidetään tästä aikataulusta kiinni. Mä haluaisin kuitenkin käsitellä ainakin yhden teeman hyvin, ja jos mahdollista, niin sitten vielä vetää jonkinlaista loppuyhteenvetoa kaikiltakin paneelin osanottajilta, ja jos vaan riittäisi aika vielä sitten, jos on yleisössä herännyt kysymyksiä, niin olisi joillekin edes aikaa. Eli siis otetaan tämä ympäristöasia nyt tässä, ja käännyn nyt Kain puoleen, että nyt kun tämä tulee, niin kauanko menee seuraavaan Talvivaaraan? En usko, että se tästä TTIP:stä riippuu se Talvivaara. Tämä nytkin tapahtuu valitettavasti ilman mitään, mikä voisi viitata vapaakauppasopimukseen tai varmaan edes Euroopan unionin sisämarkkinoihin. Että ihan vaan kansallisessa säätelyssä ei osattu arvioida uuden tyyppistä bioliuotusmenetelmää, ja sitten oli ilmeisesti joukossa aika paljon huonoa tuuriakin, joka ei tietysti ole selitys, mutta ei ole mikään puolustelu, mutta voi olla selittävänä tekijänä, miksi tuho laajeni. Että niin kuin sanottu, niin siis se ympäristösäätelyhän tässä on myös sinänsä jo jätetty mandaatin ulkopuolelle, tavallaan ympäristölainsäädännöt saa olla erilaisia, kunhan ne ei ole siis syrjiviä, että jollekin yritykselle se on toisenlainen se sääntö kuin sitten kotimaiselle yritykselle. Se sama periaate tietysti on niin kuin Euroopan sisämarkkinoilla ja WTO-sopimuksessa ja näin poispäinkin, että en mä usko, että tällä on suoria vaikutuksia. Siis pikemminkinhän tietysti, jos olisi yltiöoptimisti, mitä haluaisin olla, mutta en ehkä tässä suhteessa ole, niin voisi ajatella, että jos me jotenkin saadaan tätä kautta sidottua niin kuin Yhdysvaltoja astetta enemmän myönteiseksi tämmöiselle transatlanttiselle eurooppalaiselle yhteistyölle, niin samalla sitten saataisiin jenkkejä vähän enemmän mukaan ilmastopolitiikassa lähemmäs Eurooppaa.
tietysti tässä täytyy olla realistina ajatella, että saapi nähdä varsinkin, mitä Yhdysvaltain presidentin vaaleja taas tapahtuu siis sen jälkeen, että voi olla takapakkia lähinnä sillä rintamalla. Mutta se nyt ehkä mun mielestä TTIP:ssä, kun ei ole suoraan ympäristösäännöksiin kohdistuvia asioita, niin enemmän se, että jos saataisiin Yhdysvallat tässä asiassa myönteiseen asentoon kansainvälisestä sääntelystä yhteistyöstä Euroopan kanssa, niin silloin mieluumminkin näiden isojen ympäristöongelmien ratkaisu, jossa me tarvitaan globaaleja sopimuksia, niin eteenpäin vievä voima kuin taaksepäin vievä. Sture, muistanko oikein, niin oliko siinä teidän EAY-listassa myös ympäristö? Oli jo, että niin, että tämä sopimus ei saa romuttaa ympäristönormeja, ja vähän samaa kuin Kai Mykkänen, niin kyllähän tässäkin voi nähdä sen, niin kuin kääntää se, että jos nyt ei tuu ympäristönormeja tähän sisään niin, että romutetaan eurooppalainen malli, mutta tietenkin jollakin tavalla, ettei saa olla epäreilua kilpailua. Mutta mä näen sen samalla tavalla, jossa on myös pikkuinen eurooppalainen, mutta suomalainen intressi, että Suomihan on edelläkävijä ympäristöasioissa ja on sellaista teknologiaa, joka varmaan mielellään veisimme Amerikkaan ja saisimme heidänkin päästöt kuriin ja samalla me tehtäisiin no niin bisnestä ja saataisiin niin kuin ne kansainväliset sopimukset, mitä halutaan eri kautta saada niin kuin ympäristöasiat nostettua, niin samalla syntyisi vähän työtäkin Suomeen ja sehän on positiivinen asia, koska ympäristö pelastuu ja suomalaiset työntekijätkin pelastuu, että sehän tässä alussa oli riski tällä sopimuksella, mutta kyllä tässä voi nähdä tämän ympäristön kautta, koska Amerikka on siinäkin suuri toimija ja toivoisin niin kuin Kai, että Amerikka ottaisi suuremman vastuun näistä kansainvälisistä ympäristösopimuksista. No niin, sitten varmaan teillä on asiaa tästä työntekijöiden pelastumisesta vaikka. Joo, tai sitten jostain muusta. Eikö tämä Talvivaara? Joo. Eli siis kannattaa nyt muistaa se, että Suomeen on jo suunnitteilla 240 uutta kaivoshanketta tulevina vuosina, ja suurin osa näistä ulkolaisista ja yhdysvaltalaisista toimijoista on jo kaivoslupineen täällä. Ja tietysti miten se nyt sitten, jos me ei pystytä sitten enää tämän TTIP-sopimuksen ja investointisuojan jälkeen millään tavalla lähteä niin kuin muokkaamaan ympäristölainsäädäntöä, niin kohta meillä sitten on joku kaivosjätti tuossa hengittämässä meidän niskaan, mikä tietysti... Siis lähtökohta on, että nyt kun tämä tulee, niin suomalaisen ympäristölaki lainsäädäntöä enää voi tehdä. Se on se iso kysymysmerkki, että mitä me voidaan niille sitten minkäkin riskin puitteissa enää tehdä. Et kovastihan tässä nyt väännetään kättä puolesta ja vastaan, että voidaanko säädöksiä kiristää tai muokata enää sen jälkeen, jos meillä on tämä investointisuoja vai ei, mutta Se on auki, koska sitä investointisuojaa ei vielä olla neuvoteltu. Komissio alkaa sitä asiaa neuvotella vasta nyt tässä tammi-helmikuussa. Mutta nämä sitoutuu niin tiiviisti toisiinsa, että kyllä meillä on iso riski siinä, että tietysti tuohan se alueellisesti töitä, jos jonnekin kaivos pistetään pystyyn, mutta kannattaa siinä ne riskit miettiä, että millä hinnalla sitä sitten ruvetaan taas tekemään. Haluatko Marissa täydentää? Kyllä. Standardien nostamisesta ja se usko siihen, että ne standardit nousevat tällä sopimuksella, niin mä haluaisin muistuttaa se, mitä mä tämän keskustelun alussakin kerroin neuvottelujen taustasta. Nämä neuvottelut on lähteneet elinkeinoelämän isojen yritysten lobbarijärjestöjen vaateesta poistaa haitallisia kaupan esteitä. Ja näitä isoja lobbarijärjestöjä on myös herkällä korvalla kuunneltu jo ennen neuvottelujen aloittamista noin 100 tapaamisessa ja neuvottelujen kuluessa. Heillä on ollut etuoikeutettu asema siellä neuvottelupöydissä ja etuoikeutettu pääsy sinne asiakirjoihin. Tämä osoittaa, että tässä on kyllä niin kuin hyvin tiukasti yritykset ja heidän etunsa läsnä tässä neuvottelua
valmistellessa ollut. Ja se ei anna kauhean paljon mun mielestä, niin kun osviittaa siitä, että tässä oltaisiin niin kuin standardeja nostamassa. Se ei ole intressissä näillä yrityksillä, se on päivän selvää. Ja konkreettisesti, mitä niin kuin sit ympäristöasioiden osalta tämä tarkoittaa, niin muun muassa kemikaalilainsäädäntö, mikä on iso ympäristökysymys, niin on hirveän paljon menetettävää Suomella ja Euroopalla. Täällähän on oikeasti, täällä on niin kuin tuhansia, yksin kosmetiikkateollisuudessa tuhansia bännättyjä kemikaaleja, siis, joita ei ole päästetty markkinoille. Yhdysvalloissa näitä on vain muutamia. Tässä on iso kontrastiero ja siis meillä on todellakin tässä kohtaa syytä huolestua näistä neuvotteluista. Ja tämä ei ole niin kuin ainoa asia. Meillä on arvioitu myös Euroopan unionin omat ilmastotavoitteet olevan niin kuin, uhattuna, jos tämä sopimus tulee voimaan. Nämä ovat vain niin muutamia esimerkkejä tällaisista niin kuin, uhista, joita ympäristölle tämä sopimus voisi tuoda. Kysymys on oikeastaan varmaankin sit siitä, että mitkä ovat haitallisia kaupan esteitä. Kuka sen määrittelee tämän haitallisuuden? Mainitsit nämä kemikaalit esimerkkinä. Siis, eikö niin, joillekin se on joidenkin mielestä haitallista ja joidenkin mielestä ei. Ja tämä on se iso juttu sitten. Mutta Kai halusi kommentoida tässä, että... Joo, ihan kahteen esimerkiksi kaivoksista, niin sinänsä siis silloin, kun me ei tehdä niin kuin sopimusta yksittäisen kaivosinvestoijan kanssa, niin kun sopimus, ei tule sopimusrikkomuskysymys, mä tiedän, että näistä on keskusteltu, että milloin on syrjivä säännös se, että jos kiristetään, mutta että kyllä siis sillä pohjalla, millä se ympäristölainsäädäntö on rajaukset kirjattu siihen niin kuin julkisiinkin mandatteihin, niin mun käsitys on se, että silloin siis sellaista tekijää, että me ei voitaisiin opittua me nyt esimerkiksi Talvivaara-keissistä, niin kiristää sääntelyä koskien sitten tulevia kaivoshankkeita, jotka tietysti silloin onnistuessaan kaivoshankkeiden myönteisiä alueellisille työpaikkavaikutuksiin ja näin poispäin, vaikkapa Kittilän kultakaivos aika onnistunut esimerkki, ei ole edes leviäkään haitannut näin poispäin, mutta on samaa mieltä, että siinä pitää olla tarkkaa sääntelyä, niin se ei saa, eikä mun mielestä tällä pohjalla, millä nyt neuvottelut on mennessä johdakaan siihen, että me ei voitaisi kaivoksia säännellä. Ja sama kyllitty sitten, tässä heitettiin ilmastoneuvotteluista, niin en pidä edes vakavasti otettavana semmoista väitettä, että tässä lopputuloksena olisi se, että eikö EU voisi ilmastotavoitteet asettaa ja missään nimessä ei saa niitä rajoittaa. Sitten oikeastaan ehkä viittaa siihen, kun sanottiin, että no tässä sitten on lobbausintressi yrityksillä ei nostaa standardeja USA:ssa, vaan toisinpäin, niin tuosta mä en ole ihan varma, että nyt vaikkapa ABB, yksi Suomen suurimpia yhteisöveronmaksajia, ainakin ollut useampana vuonna, niin keskeinen lobbausagenda myöskin EU:ssa on taajuusmuuttajien energiatehokkuusvaatimusten nostaminen, koska he on siinä kilpailua vahvasti. Samoin suomalaiset, vaikkapa Wärtsilä, Metso, Outotec, monet muut, jopa siellä kemian teollisuudessa vahvemmin niissäkin, jotka on joutunut nyt vaikka tämän REACH-kemikaalilainsäädännön takia muuttamaan toimenpiteitä, on tullut kustannuksia, niin väittäisin, että siellä on myös kehitetty sitten niitä korvaavia tapoja toimia, jolloin se lainsäädäntö on toiminut, ja väittäisin, että aika usein se intressi nyt sillä eurooppalaisella yrityksellä olisi se, että luodaanpa samanlaista markkinaa Amerikkaan niin, että siellä samantyyppisempi säädös toimisi, ja vieläpä sillä tavalla, niin kuin Sturekin viittasi, että nyt voi olla hankaluuksia jotain ABBn taajuusmuuttajaa, vaikka se vähentäisi sähkönkulutusta 30%, niin viedä jenkkeihin, koska siellä on joku meidän näkökulmastamme höhlä ja tarpeeton tekninen normi, joka estää sen sellaisenaan viemisen sinne markkinaan, ja tällaisten esteiden poistaminen saattaa tosiaan johtaa siihen, että pohjoismainen ympäristötekniikka menestyy, ja tässä voi myös viitata siihen, että vaikka mä olen sinänsä sitä mieltä, että Suomen pitää ajaa tiukkaa ilmastosääntöjä globaalilla tasolla, niin loppujen lopuksi se isoin jalanjälki, mikä vaikkapa suomalaisilla voi olla maailman ympäristöongelman ratkaisu, on just siinä, että täällä kehitettyjä ratkaisuja kaupallistetaan sitten miljardien ihmisten maihin. Nyt pyydän siis tosi lyhkäiset, että me saadaan myös yleisöltä. Joo, mä puhun hirveän nopeasti. Eli siis totta kai, lyhyesti, totta kai teollisuuden alat haluaa, että heidän tuotteitaan myydään sitten täälläkin markkinoilla. Että tästä niin kuin väkisin päästään siihen, että esimerkiksi niin kuin kova lobbaus käynnissä siitä, että elintarviketeollisuus Jenkkilästä haluaa, tai elintarviketeollisuuden säännösten harmonisointi on yksi tärkeimmistä harmonisoinnin kohteista. 5 miljoonan voitot vuodessa tulisi tästä näin. Ja kova lobbaus on Jenkkilässä käynnissä, koska USA:n elintarviketeollisuus ja myös Euroopan suuryritykset itse asiassa niin loppaa siitä, että siis
USAn teollisuus haluaa lopettaa GMO-tuotteiden merkitsemisen ja alkuperän seuraamisen, ja nämä tuotteet on jo niin kuin tulossa sieltä kovasti niin kuin tällä lailla meidän markkinoille, mutta nyt kun on näitä säädöksiä, niin niitä ei voi tuoda, ja tässä on erittäin kova lobbaus käynnissä siitä, että TTIP pakottaisi eurooppalaiset viimein hyväksymään myyntiluvat näille odottaville GMO-tuotteille. Eikö tämä nyt pysynyt siinä kansallisessa päätöksessä teossa, nimenomaan tämä geenimuuntelu? Ei tiedetä missä määrin. Okei. Lyhyesti. Joo. Nyt tästä kun puhutaan näistä niin kuin markkina- ja taloushyödyistä, niin täytyy ottaa huomioon, että eurooppalainen tapa niin kuin käydä kauppaa ja niin kuin säätää lakeja on kalliimpi kuin amerikkalainen. Meillä on käytössä perinteisesti ollut tämmöinen varovaisuusperiaate. Kuluttajia esimerkiksi suojataan etukäteen haitallisilta kemikaaleilta ja vaarallisilta elintarvikkeilta, kun taas Yhdysvalloissa hoidetaan sitten niin kuin oikeusasteiden kautta, että jos joku vauva kuolee vauvaruokaa, niin se käy oikeusasteiden kautta, sitten saatetaan sit vetää markkinoilta se kyseinen vauvaruoka. Ja tässä on hyvin erilaiset tavat toimia, ja mitä niin kuin MTKkin Suomessa on tuonut esille, niin tämä on huomattavasti kalliimpi tämä eurooppalainen. Sitten kun niin kuin samaan aikaan luvataan niin kuin viennin lisääntymistä ja taloushyötyjä ja sitten toisaalta näitä niin kuin standardien parantumista, niin se on oikeasti epätoimiva yhtälö. Et SEPRin tutkimus, jota aikaisemmin tässä niin kuin kritisoin, jopa siinä arviossa 80% tämän sopimuksen taloushyödyistä, hypoteettisista taloushyödyistä, perustuisi sääntelyn harmonisointiin, eli nimenomaan niin kuin näiden ikävien kaupanesteiden purkamiseen. Eli tässä tavallaan niin kuin pelataan kaksilla korteilla. Luvataan sekä niitä taloushyötyjä, jotka perustuu siihen standardien harmonisointiin, ja sitten toisaalta sanotaan, että ei, näillä ja näillä ja näillä ja näillä osin standardeja ei harmonisoida. Se on harhaanjohtavaa, kumpaakin näistä ei voi luvata. Nyt pitää ruveta kiittää yleensä, että ne on jaksanut kuunnella meitä, mutta nyt olisi tilaisuus kysyä. Ja siitä keskeltä herrasmies siinä. Alussa oli esille tämä vapaakauppatermi, minusta hieman väärässä mielessä, kun ihan totta on, että vuosikymmenen aikana niin kaupan vapauttaminen on ollut maailmankaupan kasvun ja talouden kasvun niin edellytys hyvin pitkälle. Ja jos sitä sitten annetaan ymmärtää, että EU-USA-vapaakauppasopimus on samanlainen tullien alentamissopimus, mikä se on ollut aikaisemmin, se pääasia, tullien alentaminen, se on. No sekin on täällä, joo. Joo. Niin se ei sulla annetaan kyllä väärä kuva, koska ei Euroopan ja USA kauppaa tullit mitenkään haittaa. Okei, siis lyhykäiset kommentit, todella lyhyet, kun meillä aika loppuu. No hienoa Sture, sä oot kyllä hyvä, parempi puheenjohtaja kuin minä, no niin. Ääni heikko. Joo, mä olen Jyrki Lappiseppälä, toisen järjestäjätahon KAOSin puheenjohtaja. Ja joku voi kysyä, että miksi juuri me, pieni luovan alan ammattikunta, ollaan oltu tätä järjestämässä, koska ihmiset saa helposti sellaisen käsityksen, että tässä puhutaan telakoista ja tehtaista ja valtavista investointimassoista, mutta me nähdään tämä, me ei tiedetä tästä, sen takia me järjestetään tämä, että me halutaan lisää tietoa, mutta me pelätään, mitä tästä on tulossa, koska se on alkanut jo. On tulossa semmoinen modus operandi, semmoinen kaiken vallitseva käytäntö, sopimuskäytäntö, joka on alkanut jo hyvää vauhtia. Esimerkiksi suomalaiset kustantamot on jo edellä tässä TTIP:ssä, koska he pikkuhiljaa väännetään koko tekijänoikeuden käsitettä. Ja me ollaan syyllistytty itsekin siihen, että puhutaan arkikielessä, että on myyty kaikki oikeudet jollekin. Itse asiassa suomalaisen lain mukaan ei tekijäoikeuksia myydä, kaikkia tekijäoikeuksia ei voi myydä. Voi vain myydä niiden minun tekijänoikeudeni alaisen teoksen käyttöoikeuksia tässä tai tässä
alustassa tai ympäristössä. Nyt pikkuhiljaa lähdetään siihen, että ihan oikeasti voidaan myydä tekijänoikeus myöskin siltä osin, että niitä voidaan muutella vapaasti, niille voidaan tehdä mitä tahansa, niitä voidaan silpoa yhdellä kertakorvauksella. Ja tämä on alkanut, ja miten vaan yhtäkkiä sattumalta suomalaiset kustantajat ovat ottaneet käyttöön kustannussopimusmallin, joka on täysin kopio angloamerikkalaisesta mallista, jossa varaudutaan kaikkeen ja suurin piirtein kapinaan maanjäristykseen ja tulivuoren purkaukseen. Tämä on ennakoi tätä yleistä sopimuspolitiikkaa, mitä tämä TTIP edustaa. Tässä tuli nyt puoliksi kommentteja. Mä pyydän nyt erinomaisen lyhkäiset molemmilta puolin, mutta vain yksi henkilö kummaltakin kanssa. Kumpi haluaa? Kai haluaa. Ihan lyhyesti tähän maailmankauppatermiin, kun se multa tuli, niin siis sinänsä totta, että tullit on tässä pienessä osassa, mutta kun käytiin esimerkiksi Euroopan sisämarkkinoita, niin kyllähän se on jo viimeiset 40 vuotta tulliunionin jälkeen luomisen jälkeen, niin nämä neljän vapauden, pääoman, työn, tavaran liikkumisen kautta, rahan liikkumisen kautta, niin se on ollut se juttu, niiden säännösten ja standardien yhtenäistäminen, kompromissien hakeminen niissä, jolla on luotu vaurautta, että ei se pelkästään kyllä tulleista ole, niin kuin, ja mun termistössä vapaakauppa ei tarkoita pelkästään tullistoa, vaan myöskin muita epäsuoria kaupan esteitä. Joo, Maris. Kyllä, ja kuten mainittu, nämä epäsuorat kaupan esteet tarkoittaa tässä tapauksessa muun muassa työoikeuksia, ympäristön suojelua ja muita tällaisia myös joidenkin tahojen positiivisena näkemiä asioita. Täytyy sanoa tuosta vapaakaupan käsitteestä myös, että joo, kyllä niin kuin itse asiassa, kun puhutaan vapaakauppasopimuksesta, niin se on äärimmäisen harhaanjohtavaa. Kauppahan ei ikänä ole vapaata. Aina siinä on jotain sääntöjä, ja tässä sopimuksessa on kyse siitä, että sitä sääntelyvaltaa ollaan siirtämässä ennennäkemättömällä tavalla suuryhtiöille. Joo, ja voisin tähän itse todeta, että tämä tekijänoikeuksia koskeva kommentti on täsmälleen oikea. Tällainen kehitys on ja mä itse näen sen kyllä niin, että ei välttämättä edes ennakoiden tätä, vaan tämä on tapahtunut täällä jo, ja tämä on tapahtunut Euroopassa vähän muuallakin. Myös Pohjoismaista kuuluu ihan samaa tietoa. Mutta nyt on aika tullut kiittää ensin tietenkin yleisöä, joka on noin sitkeästi jaksanut istua tässä, sitten tietysti panelista, ja kun aloitin tätä, niin jos muistatte vielä, mä muistan sen itse hyvin, mutta lähdin siitä, että kun tämä herättää tämmöisiä niin kuin aika jyrkkiäkin vastakkaisia näkemyksiä, joka onneksi tässä keskustelussa nyt pysyi kuitenkin pääosin niin sanotusti ihan asiallisena, mutta herättää tällaisia ajatuksia. Ja sitten mä kysyn itseltäni, että miten sä nyt suhtaudut, siis minä itse, niin näiden ääripäiden välillä on niin valtava ero, että mä en tiedä. Ja nyt mä kysyn sitten journalistina, että minkälainen tapa tästä sitten on ihmisille kertoa. Niin vastaus ei ole muuta kuin se, että pitää esitellä molempia näkökulmia, vai välttämättä samoissa jutuissa, mutta molempia näkökulmia pitää viljellä. Ja sitten saa ihmiset itse valita. Ja tämä on vähän tällainen asia. Mutta siitä mä oon kauhean iloinen, että jo ainakin tässä panelistissa mukana olleet ovat uskossaan erittäin vahvoja. Kiitos. Ja keskustelua pitää jatkaa. Kyllä.